Tervepä terve, Fripa kansa, ja niin kuin introsta jo näette ja tästäkin kuvasta, niin nyt ollaan ihan älyttömässä paikassa. Niin, ollaan niinku ihan tälleen käristämättä niin maailman parhaalla frisbeegolf-radalla juudiskin mukaan, ja ollaan niinku tällaisella niinku, siis pallogolfikentällä heittämässä frisbeitä, että tältä tää tosiaan näyttää. Siis tää on oikeesti, tää on oltavaa, että tää on ollut golfrataa ja golfväyliä, ja sit on vaan päätetty tehdä frisbeegolf-rataa, koska puitteet on sen mukaiset. Siis toi väyläopastekin oli sen mukainen, että siellä oli niinku erikseen noi greenit ja erityyliin korkuset nurmikot merkattu silleen, että miten kiekot skippaa. Niin siis, mä tykkään. Mä laitan itsekin ääneni tälle. Joo, kyllä mä laitan ääneni. Ja äänen laitan myöskin Kiintoflexille, jonka kanssa meillä on kaupallisessa yhteistyössä. Tosiaan sieltä saa sitä autoa vaikka kuukaudesta ja pidemmäksi aikaa. Tilaus tosiaan netistä ihan muutamassa minuutissa ja auto ihan parissa päivässä, niin ihan, se on ihan kätevä sekin. Se on ihan kätevä kyllä tällaiselle reissulle, kun lähtee, ja ihan mille vaan reissulle lähtee. Kyllähän kesällä nyt aina fripareissuja pitää tehdä, ainakin mä oon aina tehnyt, ja mä ymmärtänyt, että aika moni muukin tekee. Jeep, niin jeep. Jos niin autosta on hätää, ja vaikka ei oiskaan, niin kyllähän tuosta nyt tuollaisen hienon Toyotan niin haluaa pihaansa. Mutta siis niin. Ihan vaan niinku hienoista asioista puheen ollen. Mä niinku jäin vaan katsomaan tuonne taustalle tuota nurtsia, ja tässäkin taas tätä nurtsia, ja siis niinku mä pysähdyn katsoa tuota väyläopastetta, että miten hienosti toi piirretty toikin. Joo, mä en tiedä mihin päin pitäisi katsoa, mutta katsokaa nyt vähintään näitä. No, niin, katsokaa ruutua, katsokaa. Okei. Katsokaa mihin katsotte. Aika mennään filosofiseksi kato tässä vaiheessa. Okei. Mutta oikeasti siis niin tämä jatkuu vaan tämä pallogolfi väylä tänne ylöspäin ja par nelonen 202 metriä saa luukuttaa. Ihan, niin kuin, ihan täydellistä minttistä rataa, minttistä nurmikkoa, minttiset puitteet, minttiset kaikki. Tässä on niin kuin niin, ja tässä niin kuin Oslon vieressä. Niin, joo. Niin kuin tässä on nyt vähän, joo. No, tässä vaan Oslon vieressä. No, niin, ja siis kyllä niin kuin keskellä viikkoahan mekin tuolla oltiin ja joskus aamupäivästä, niin kyllä sillä jonoksi asti oli pelaajia, että ei ole varmaan mikään niin kuin sellainen niin kadotettu helmi, vai mistä me aina välillä puhutaan, että tämä on varmaan aika lailla kaikkien tiedossa, ketkä Oslossa frisbeegolfista ikinä kuullutkaan. Ja jos tonne lähette, niin tsekatkaa noi tiitaimit, varatkaa tiitaimia, tai sitten jos ette varaa tiitaimia, katsokaa ajanjaksoa, missä voi mennä heittämään muutenkin. Joo. Siellä löytyy erikseen ajankohdat, että se kannattaa kyllä tsekata. Kyllä, kyllä. Joo, tähän heti kakkosväylällä otetaan sitten Haltupöydin Everyhall rituaali, koska tämä rata tosiaan on siis maailman hienoin, mutta tämä on myös yksi varmaan maailman pisimmistä ja vaikeimmista radoista. Ja kun me tultiin heittämään maailman hienoimpia ratoja, me ei ihan saman tien ei niinku yhdistynyt, että nämä on myös maailman vaikeimpia ratoja. Nämä ei ole ihan heti tehtyjä. Niin toi Haltupöydin Everyhallin rituaali, niin sanotaan, että me tarvittiin se tuohon kakkosväylälle. Kyllä. Ja me ollaan tosiaan tilattu Fripan kanssa kanava, vai mitä siinä pitikään tehdä? Se niin. Oli se ensimmäinen ja sen jälkeen toi rituaali, niin kyllä ainakin meille näitä pöydiä tässä näyttää. Vaikka puttiputterilla näköjään tulee sen jälkeen. Näköjään tulee, eli ihan vaan sitä tilaa-nappulaa, kun painaa nyt niin, ja tekee tuon rituaalin sit niitä pöydiä alkaa tulemaan. Tämä on kyllä oikeasti vähän väärin, että me tehtiin kakkosväylälle pöydirituaalista, heitetään oikeasti tällaiset. Siis mä heitin puttiputterilla ja sä heitit MD1 tonne metsään. No, siinä näkee, että se toimii. Me ollaan molemmat pöydillä. Mä en edes muistunut, ei tässä ole mitään järkeä. Niin, vähän laittoman tuntunen pelikirja, sanoisi joku. Ehkä hieman joo. Mm. No, mutta nelosväylä, me oltiin nyt kato yksi väylä tuossa metsässä, niin ei hätää. Heti seuraava heitetään 20 metriä tonne alamäkeen ja tonne niinku, taas tonne niinku aukeelle. Tai oikeastaan vielä parempi kuin aukeelle, vaan nimenomaan tonne vähän taskuun, joka luo tästä hyvän väylän. No, tuommoisen nurtsitaskuun. Ja mitä tykkään tässä väylällä myös tosi paljon on tämä eka käppi. Tämä on niinku todella hyvä väylä. Siis niin tykkään myös väylän jotenkin todella paljon tästä mallista. Ja sä haluat heittää tonne jotain vakaata, että se tulee varmasti takaisin. Ja menee melkein koriin. Pari kertaa sydän jätti lyömättä, koska mä ootin, että nytkö tulee niin kuin täällä 148 metrisen väylän houli, mutta ei tullut. Joo, uskallatko paljastaa, että tuliko houleja tällä Ruotsin-Norjan reissulla vai ei? Saat itse päättää, että sanotko tähän jotain poliittista vai vastaatko totuuden mukaisesti, että halutaanko me spoilata sitä, että ei tullut, niin sitten kaikki on sille ei tullut, vai että joo, ja sitten kaikki odottaa, että tuli. No mä sanon vaan, että suottapiolla se tuli ja suottapiolla, että ei tullut. No niin, sitä on asuttu Kuopiossa. Mä arvasin, että sä vastaat tätä tollaista. Hei, vitosväylä on varmaan niin kuin
Siis radan yksi helpoimmista väylistä, koska katsokaa, tämä on vaan 175 metriä. Vaan 175 metriä pitkä väylä. Ja OP-tikkuja on vaan tuossa vasemmalla koko väylän mitalta. Juu, ei tämä ole ihan niin kuin... Joo, tämä on niin kuin tällainen, niin kuin, siis oikeasti kun täällähän pelattiin se kisaakin, DGPT, joku kisatyyliin, niin sillä, mä muistin jollain vlogillakin joku sanoi, että tämä on varmaan radan helpoimpia väyliä. Niin. Joku oli vaan, niin sitten silleen, että no... Niinhän tämä varmaan on, mutta niinku, ei tämäkään niinku ihan ole silleen vielä niinku tehty ennen kuin tämä on heitetty, että sanotaan vaikka nyt niin. Joo, kyllä tuossa niinku, no on se kuitenkin, jos liian oikeallekin menisi, siellä on semmoinen pieni rinne, sieltäkin on vähän haastavaa päästä takaisin, tai sitten jos tämä Antsa vaan jäisi himaan tässä, niin, niin, niin sitten se OP lähti. Jep, jep, jep. Ja, korin, ja korin takana on heti kunnon pudotus. Niin. Niin kyllä tämä lähärikin on niinku tarkka. Kyllä tässä saa kuitenkin silleen, tai siis silleen, että... Just niin kuin tämä pointti vaan, että en ole eri mieltä, mutta on vaan sitä mieltä, että ei tämä helppokaan, mikä ihan helpoin ollut, että, jep. Että tällainen pikku. Mutta siis kyllä me selvittiin, että tolleen kun Antsaa ei jätä himaa ja ei laita kääntää liikaa, niin tästä selviää ja sitten vaan käy vähän katsomassa, että mitä muuta tästä päivästä on kerrottava ja näytettävä. Meinaa alkoi olemaan nähtävää aika paljon. Me ajateltiin, että tää on vaan lämmittelyä sille niin kuin vuoristoille. Mulla oli tosi sellainen idea, että kun sit lähetään, niin ne vuoristot alkaa. Niin mä oon vaan yrittänyt miettiä tuossa matka-aikana, että montakohan klippiä mä kehtaan editissä laittaa ennen tätä pätkää. Niitä kaikkia maisemia, niitä kaikkia jokia, niitä kaikkia tunneita, kaikkea mitä me otettiin tuossa matkalla, koska me oltiin ihan kikses niistä. Niin, että ei ole pelkästään hyvät maisemat tällä radalla, vaan joo. Sanotaan, että nyt lähestyttiin sitä seuraavaa rataa jo tämän päivän aikana, joka sitten... Ja siis, ei vitsi, Läinintö oli kiva, kun noita vuorta alkoi oikeasti tulemaan, koska niinku, tuolla Etelä-Norjassa noin vuoret, niin taisi ihan Norjassa ylipäätään, ihan siis... Ai vitsiläinen, kun niille pääsi vihdoin. Oli se kyllä siistiä. Kansa Plussan puolelta sitä pääsee näkemään reissua kokonaisuudessaan. Ja siellä myös tulee kokonaan semmoinen päiväkin, että milloin me ei edes heitetty. Ihan vaan reissattiin. Joo, ja se oli ehkä mun mielestä huikea vlogi, mitä me ollaan tehty tähän asti tyyli. Mutta hei, tähän väylään oli mielenkiintoinen. Mä en tiedä, ootko sä kattonut niitä Vaisokin niinku ennen kisaa sitä niinku radan? Joo, mä nopeasti vähän katoin. Niin, tää oli mielenkiintoinen väylä. Mä oon tykännyt niistä todella paljon. Tää oli mielenkiintoinen väylä, koska siinä se sanoi, että tässä olisi niinku rystypeli, mitä hän tähän hakisi. Hmm. Ja se oli mun mielestä aika mielenkiintoinen, koska se menisi todella helposti tonne pitkäksi. Niin on, se on ihan totta. Mutta kisoissa se heitti sitten foreja tähän, niin sitten mä olin silleen, hyvä riki. Ehkä se oli kattonut tämän videon ennen kuin tämä oltiin julkaistu. Joo, kyllä se oli ennen kuin editoitunut. Ennen kuin oli editoitunut. Se haistus. Mutta sen mä vaan huomasin, että se ei laittanut tuollaista vauhtiputtia kuitenkaan sitä rinnettä päin. Et sen jälkeen, kun sä oot sen kämmenen heittänyt, oot niinku turvassa, niin sitten mä en niinku tiedä, miksei, no, se on, ehkä no, se on se vauhtiputin no, juttu vähän, että se pitää laittaa. Toisaalta Vaisokin putti ei ole mitenkään kovin hiljainen, niin, että no, se voi lähteä yhtä kovaa silti. Niin totta, onko siis Esan vauhtiputti itse asiassa Vaisokin normiputti? Se voi olla aika lähellä. Siinä on pieni mahdollisuus kyllä sellaiseen, mä oon samaa mieltä. Mutta vitsiläinen tämä väylä. Tässä ei keksitty mitään muita eri pelejä. Mä oon vähän silleen harmissani nyt, että tässä nyt kävi näin, mutta siis tosiaan tämän voi heittää nyt sitten liukastumatta tai liukastumisella tonne sviittiin, että sä liukastuit ja mä en. Että. Okay. Muuten aika samanlainen peli. Mä olen nyt painanut driveria tonne S:ään ja sitten lähäriä. Niin ihan hyvät pelit siis. Ja tässä näkyy kyllä niin kuin tälläkin väylä taas jälleen. Korin jälkeen on pudotusta. Viimeiset 3 väylää on ollut korin jälkeen tai korin ympärillä niin kuin hyvin ankaraa pudotusta, niin greenit on kuumottavia. Niin toi on nyt varmaan, niin kuin jos alatte miettiä sitä pallogolfipuolta, niin toi on varmaan ollut niin kuin tee tavallaan pallogolfiin, kun toi on tollainen korotettu tasanne tuossa. Niin aika loistava paikka laittaa kori. On todella mainio paikka kyllä korille ehdottomasti. Siinä on myös loistava paikka laittaa birdimesiin, niin tolleen näyttelyyn oikein. Niin kuin. Wow, sitten tälle väylälle myös. No, mutta eihän tämä näytä paperilla pahalta. Ei näytä paperilla pahalta ja ei me ajateltu, että tämä on paha, mutta sitten joku paikallinen tuli ja sanoi silleen, että ottakaa vaan, kun pääsette väylälle 8. Sanoin silleen, mikä se väylä oikein oli? Eihän 220 metristä miinus 3 metriä. Eihän täällä ollut mitään niin kuin, oikeasti killeriväyliä. Niin. No, plot twist oli. Plot twist oli ja oli monta. Joo, tämä oli siis tosiaan tällainen 120-metrinen heitto, minkä voit heittää tyyliin enintään midarilla, koska sun pitää osua tuolla niin kuin 120 metrin päässä tuollaiselle 3 metriä leveälle tielle. Mm-hmm. Että ei siinä mitään. Sä otat sitten FD1 siihen silti, uhmaat vähän luonnonlakeja. Mm-hmm, ja siis tää oli niin kuin todella vaan niin kuin jotenkin tarkka tää kakkosheittokin ja ykkösheitto. Sieltä me puskastaa heitolle. Ja kakkosheitto oli vielä kova.
Niin, niin, jos tämä oli varmaan pidempi kuin se ykkösheitto. Niin kuin todella kova heitto ja sitten silleen tarkka kulmista ja kaikesta siis niin kuin. Niin jo kohta näyttekö, missä toi korikio? Jees, tuolla. Ja sitten kiekko tuli, jees, tonne noin. Ihan jäätävä väylä. Ihan siis, tässä on niin kuin, jos miettii teknistä väylää ja pitkää väylää, niin tässä on niin kuin kaikkea. Tässä on niin kuin, niin jo. Vaatii tarkkuutta, pituutta, kulmakontrollia. Siis en mä tiedä, ihan kaikkea. Ei tule mieleen, mitä tämä ei vaatisi tämä väylä. Ja toikin niin kuin pienestä kiinni, ettei mennyt just tuohon aukkoon, niin sitten sä oot heti tuollaisella vaikealla putilla tyyli yli kympissä. Mm-hmm. Sekin on kuitenkin näytettävää, koska sehän on myös pöydipeli, mm-hmm. että sen ei tarvii mennä täydellisesti tonne. Mutta sen pitää olla kyllä aika lähellä täydellistä, että ton voi pöydittää. Et sanotaan, että tähän väliin, niinku, tää oli ihan kiva, että tässä tuli tällainen 85 metrinen tähän seuraavaksi. Toi oli niinku aikamoinen ja siihen meni aika monta yritystä, mutta kyllä tota... Kyllä me jaksetaan. Joo, todellakin, totta kai. Kiekkoja, kato, päkistä löytyy kiekkoja kyllä, niin ei hätää. Ja sittenhän ne voi hakea aina, jos tarvii. Ja totta kai kansa tarvii birdie-ohjeitaan, niin me toimitetaan. Kyllä. Mä vähän veikkaan, että jos joku kerta tehtäisiin sellainen how to pogi every hole, niin se ei olisi ihan niin tota... Vai olisiko? Niin, hetkinen. No kommentoikin, jos haluatte nähdä joltain radalta sellainen how to pogi every hole, ja me heitetään vaikka tahalteen tiiltä ensimmäinen väärään suuntaan no, tai totta, jotain. Näytetään eri pokipelejä. No, tämäkin voisi, no saatte kommentoida ja tykätkää vaikka videosta, jos olette sitä mieltä, että sellainen voisi olla kovaa, niin me sitten katsotaan vähän, että eroaako tykkäykset tällä videolla niin muista videoista. Joo, tehdään vaikka silleen. No mutta tämä väliväylä on nyt selätetty ja mennään kymppiväylälle, niin tässähän tosiaan OP on tuossa vasemmalla, sitten on tuossa oikealla, sitten on tuossa takana ja sitten ne vielä mutkittelee tolleen. Ja kiertää korin ympäri. Ja kiertää, joo. Ja sitten on tolleen niin kuin 126 metriä, mutta toki tämä on alamäkeä, niin ei tässä silleen oikeastikaan mitään, että ei tämä ole mitään radan vaikeimpia väyliä, mutta mun mielestä oli tosi kiva heittää. Joo, kyllä tämä oli jotenkin hyvin miellyttävää, että niin kuin... Ja muutenkin rupesin miettimään nyt, että kuinka usein alamäkiväylä on semmoinen, että se menee vähän oikealle. Niin, totta niin muuten. Itse väylänäkin tosi siis sellainen niin kuin, miellyttävä ja tarkka. Et alamäkiväylät, niin kuin me kyllä se tykätään heittää vain jotain vakaata flättinä alas, niin tässä sitä ei oikein voinut suorittaa muuta kuin toki forella. Niin, nyt oli laitettava milli antsaan pöydimäsiin, niin sitten se oli niin kuin, siinä. Tai sitten nimenomaan se kämmen pelihän tähän niin kuin, on tavallaan se... paras peli. Ja sitten sellainen iso hysse tuolta oikealta kaiken yli, olisi ollut mahdollista. Mutta me säästettiin sitä isoa heittoa niin tälle väylälle, koska tämä on 150 metriä par 3. Ja tuossa oikealla menee koko matkan tuollainen metsä. Mm-hmm. Ja sitten niinku, sit se korjaa tuossa niinku, metsäreunalla. Ja tämä on niinku läpäisemätön metsä. Että et niinku sun on niinku pelattava se tästä keskeltä. Et tässä ei ole mitään semmoista kovaa hyssepeliä, vaan niinku... Et heitetkö niinku kämmenen 150 metriä vai rystyn tuolta S 150 metriä, saat päättää. Mutta en tiedä kuka tuossa niinku... En tiedä kuka on suunnitellut tällaisen näin vaikean väylän, mutta mä tykkään. Joo, mä tykkään myös todella paljon niinku heiton mallista, mitä se muutenkin niinku radoilla, että haastetaan sillä väylän mallilla, pakotetaan pelaajat heittämään joku haastava heitto. Niin tämä on ehdottomasti kyllä sellainen väylä. Ei yhtään nuollut tuota metsää ja sitten puusta tällainen kopsu korille, niin joo. Ei oikeastaan muuta kuin, että sanotaan, että oli yksi parhaista väylistä varmaan tällä radalla ja hienoimmista heittää ja sitten samaan aikaan niin kuin tosi haastava, niin tämä oli kyllä niin kuin, tämä meni kyllä mun lemppareihin niin kuin siis väylissä muutenkin. Kyllä. Pelillisesti niin kuin todellakin. Mä oon ihan täysin samaa mieltä tosta ja sitten tota päästäkin väylä 12, missä taas sitten ollaan visuaalisesti aika hyvässä päässä. Joo, siinä on tuollainen lampikin, mistä siellä keräillään näköjään kiekkojakin ja tota, kyllä sinne voi helposti mennä. Siinä on toki avauksella ehkä niin helposti, mutta kakkosheitolla, että tuonne on 160-170 metriä tuonne lampeen asti, 160 on tuohon OP-tikuille, niin tässä saa ensin ihan kyllä niin kuin heittää tätäkin, niin vaikka heität driverilla ja tulee flättinä, niin ei tämä niin kuin vielä ihan vaarassa ole, kun ei lämänsä sitä sinne antsaa ja tota... Kyllä tässä niin kuin... Mutta siis nyt katsokaa noita pinnanmuotoja ja tota niin kuin nurtsin milliyttä. Niin jo. Niin tässä on niin kuin nimenomaan taas sitä golfrata-meininkiä niin kuin todella paljon. Niin jo. Siis... Ai jumpe. Mä itse asiassa käänsin tämän väylän tälleen niin kuin tarkoituksella, että toisin päin. Että mä pelasin ensin sen midarin vähän lyhyemmäksi ja sit mä pääsen heittämään tuollaista kääntävää fairway driveria, mikä on vielä mysteerinen kiekko, koska siitä ei ollut tuossa vasemmalla alalla se tieto, jos huomasitte, niin tota, kohta näette sitten, että mikä se oli. Okei.
Se oli vaan tällainen välimysteeri. Mutta kämmenelläkin tätä voi sitten kakkosetulla pelata, jos on pidemmällä. Niin tuossa tuon puskan takana, mitä mä kuvasin tuossa hienosti, niin sen takana on toi metsä, minkä läpi sitten sä heitit. Vai menikö se sieltä niinku ihan väylää pitkin? Niin. Kyllä se meni väylää pitkin. Aa, niin. Joo, niin mä muistelinkin. Jep. Se oli siis tämä ghost-stämppinen birdie machine, FD, mitä oli meillä birdie tourilla, niin mä otin itsellekin sellaisen, kun olihan mekin klinikalla, niin mä sainkin tuossa sellaisen. Niin totta. Piti koittaa. Mutta niitä tosiaan kiekkoja kyllä ei saa niinku mistään muualta kuin vaan klinikoilta. Se on ihan totta. Mitäs tästä väylästä, Esa? Miksi ollaan mun kiekko? Eikö sä ole sää ja toi on mun kiekko, hei? En mä nyt keksi kyllä tähän mitään selitystä, miksi se voisi olla sille. No, se oli vaikka hyvä kiekko, sovitaan niin. Mä olin vankuori lähettänyt. Mä en oikein meinannut osua kertaakaan. Sitten tuli Aarne, joka sitten niin kuin... Niin mä katson osui eka lähetin niin, tuohon käppiin. Joo, kyllä. Joo, tää oli mahtavaa. Siis mä oikeasti hain kerran kiekot, kun mä en vaan jostain syystä osunut tuohon käppiin millään. Ja sitten Aarne on silleen, no mä nyt heitän yhden tässä välissä. Sitten silleen, niin kuin, sit vaan laitoit. Sit vaan laitoit. Niin. Joo, siis sanotaan, että toi pienempi käppi, mä en suosittele sitä. Se on vaan silleen, että don't try this at home. Mutta jos sattuu vähän krippaa, niin kuin mulla toi heitto, niin siellä on näköjään sellainen käppi, mihin se voi siis mennä. Kun mä olin ihan varma, että tää on jo niin pieni käppi, että mitään muuta kautta ei voi heittää, niin kyllä se menee muualtakin. Mites? Mutta sullekin hyvä mun kiekko oli siinä testissä ja pitkä putti oli siinä testissä, niin tuossa on väylää, väylästä on selvitty. Mun naamassa saattoi nähdä siinä putin jälkeen kyllä, että vähän otti aivoa ehkä ihan pikkasen, mutta sen jälkeen kyllä hymyilisi taas, kun rupesi katsomaan tätä seuraavaa väylää oikeasti, siis näitä vesielementtejä ja kaikkia, mitä täällä vaan löytyy, niin siitä oli taas hyvä mieli. Ja mä jatkoin tuolla vankuorilla, kun se oli niin hyvä, mutta siis täytyy sanoa, että tässä olisi kyllä voinut hymyhyytyä aika lyhyen, koska tuossa vasemmalla menee tuollainen... Toi näyttää, että se on ihan paikoillaan toi vesi, mutta kun mennään tuosta vähän eteenpäin, niin se virtaa siellä ihan mukavasti. Mm-hmm. Ja kyllä jos tonne heittää tonne veden sekaan, niin siinä voi äkkiä käydä aika mukavasti. Ja tässä putillakin itse asiassa, niin kuin nyt näytetään, niin sanotaan, että siinäkin voi päätyä sinne. Siinäkin voi aika äkkiä päätyä. Että aika synkän näköinen oli. Se on aika tuollaista tummaa toi vesi ja loftiputillahan siitä selviää tietenkin, mutta hei, ei päädytty veteen, niin hymy ei hyytynyt ja päästään hymyilemään vielä 15 väylällekin. Niin päästään ja tässä on eri vaihtoehtoja, millä voi lähteä pelaamaan totta kai. Ja mä muistan vaan sun vaihtoehan tähän, mutta katsotaan tää yleinen peli tästä nyt ensin sitten. Laitetaan tää jo, siis onhan tää fore. Ja tosta muuten pelataan rystyäkin, siis ylikääntävä niin, joku putteri midari, niin sehän tosi hyvä tonne väliin. Mutta ylikääntävän midarin... Sen jälkeen, kun vähän taputtelee ja silittää kiekkoa, niin sen voi heittää. Sen voi heittää. Kyllä te arvasitte, että mä heitän tuosta välistä. Kaikkihan niin. Se nyt arvasi, mutta siis kyllä se onnistui ja ensimmäisellä. Joo, täytyy sanoa, että kyllä me ihan rehellisesti kerrotaan, kun meillä niinku menee aikaa ja meillä menee heittoa, mutta tämä oli kyllä ensimmäinen yritys. Siitä tuli kyllä niinku erityisen hyvää mieli, että se oli oikein mukava. Joo, kun siinä olisi voinut käydä huonostikin. Vähän osuu puuhun, niin se osuu tuolla keskellä tuota lammikkoa aika nopeasti ja helposti kyllä. Se on justiin näin. No, mutta toi oli kyllä kiva väylä kanssa ja sitten voidaan vähän puuskutella 300 metriselle väylälle. Joo, kivat väylät ei kyllä missään nimessä lopu. Ja tää oli mun yksi lemppari väylistä visuaalisesti. Ei pelkästään siitä Nursion millissä, vaan toi oikeanpuoleinen kallio. Siis joo. Jotenkin vaan niinku elementtinä. Ihan millissä olevaa Nursia ja sitten vieressä tommonen kunnon kallio. Mä en tiedä miksi, mutta tää oli niinku visuaalisesti miellyttävimpiä väyliä mun mielestä. Joo, kyllä tämä oli munkin mielestä ja tässä sanotaan, että mitäs me tässä sanottaisiin? Sanotaan, että tässä toi peli on tonne vasemmalle rinteeseen, koska tollanen rolli ei ole edes mikään vahinko. Jos sä heität rystyllä, niin toi käy aika helposti. Toki noin lähelle OP:ta ei välttämättä kannata, mutta kun se on vähän sellainen seuraajohtaja meilläkin välillä toi meininki, niin kyllähän se sitten pitää laittaa silleen aika samanlainen. On kyllä tämä ihan selkeä pelikirja. Niin. Kyllä tämä nyt kuitenkin kisassakin lähti samalla. Ihan samalla lähettäisin kyllä kisassakin. Niin sitä mun piti sanoa, että toi oikea OB on tuossa koko ajan, mutta jos oikeasti heittää tuonne niinku suoraan kohti kalliota, niin aika isoja chanssit, että se niinku rollaa siis takaisin pois totta, sieltä. Totta. Silleen ihan hauska elementti. Tässähän taisi, olisiko ollut Nestori Tuhkanen tai joku laitto TikTokin tästä, miten tämä iikletetään, ja mä sitten kommentoinkin, että pitää lähteä itse testaamaan varmaan perässä, ja nyt mä sitten lähdin testaamaan sitä perässä, niin terveiset vaan, ja kyllähän sinne päädyttiin putti paikoille.
Niin, mielenkiintoista oli toi testata perässä kyllä, että kun mehän käytiin siellä useampi viikko ennen, mutta... Joo, ei kun siis tämähän niinku testataan, nythän me tässä heitetään. Ah niin, totta, nythän niin. Me heitetään, niin joo, joo, totta joo. Eikö sä näe, kato nyt, tossa, nyt mä puttasin, ei mennyt jiglille. Siellä oli taas vaihteeksi sitten korin takana tota pikku rinnettä, mutta siihen jäätiin. Siihen jäätiin justiin reunalle ja kyllä siinä pitää olla tyytyväinen nyt tähän birdiin kuitenkin, että ei sitä eagleä tästä nyt tullut ja säkin oot niin kuin ihan tyytyväinen tuohon birdiin. Ai jumpe, pari vikaa väylää sitten tämmöisissä maisemissa. Ei niin kuin, ei siis mähän, joo. Mitäs noi OP tuossa? Näyttää silleen aika niin kuin, ei ole mitenkään tiukkaa tai mitään väylää, ei, mutta... Ei, ei ole tommonen ikävä pikku puro tuossa. Aika likaisen näköistä vettä ja... Joo, joo tosi birdimäsiini sieltä niin laitetaan lentämään suoraan. Jos olette miettineet, miten noi lentää, ettekä ole vieläkään nähnyt, miten noi birdimäsiinit lentää, niin lentää tosiaan suoraan. Että ei silleen mitään. Mutta niin lentää MD3-kin, ja tossahan meillä siis... otetaan etukäteinen tuulikortti, kun mennään varma, mitä me kohta puhutaan. Me heitetään samaan suuntaan siis nyt pari väylää, niin meillä oli ihan pikku vastainen tässä, että nuo kiekot ehkä näytti vähän vielä suoremmilta, mitä ne tosiaan niin sanotusti oikeasti on, jos niin voi sanoa, koska onhan ne tuohon tuuleen oikeasti tollaisia. Sanotaan, että tämä oli pakko jättää, koska tämä oli ehkä niinku, tämä oli ehkä Aarne yksi kringeimmistä momenteista niinku, kautta Fripaikansa historia. Mä katsoin niinku silleen tonnin seteleillä kameraa. Mä mietin sanoa, joo, joo. Sitten mä olin silleen, okei, niin sä kuvaat. Sitten mä niinku puttaa. Sitten mä alan osoittelemaan jotain, imetään käsimerkkejä. Ja sit niinku, mennäänpäs 18 väylälle. En mä ehkä selitä tätä edes auki, koska ei tässä ollut, tässä ei ollut mitään selitettyä. Mä kylläkin ymmärsin noi käsimerkit, mutta sitä ei välttämättä kaikki ymmärtänyt, mitä toi käsimerkki niinku tarkoitti. Ei tarvi. Mä ymmärsin. Ai, ai. Väylä 18, niin sanotaanko, että jos ei ollut tuulikorttia käytetty, niin jos olette nähnyt ikinä tonkiekon lentävä, niin se ei tosiaan lennä tolleen. Mä heitin niinku piikkihysseä, yritin päästä tuonne vasemmalle, ja se päätyi tuonne oikealle. Sulle ei tainnut olla ihan niin, ei oli sullekin. Oliko sulla niin kova puuska, mutta Joo. Mutta oli mukava heittää tuonne pitkälle. No joo, kyllähän mikäs taas tämmöiselle nurtsille heittäessä, niin... Niin, ja sitten tommoseen saareen. Joo, viimeinen saari oli kyllä, niinku, se voi olla tosi kuumottava justi heittää tavallaan jossain kisassa tai jossain, mutta kyllä sanotaan, että oli se kuitenkin ihan reilun kokoinen. Se näyttää tästä pienemmältä, siellä takana ja vasemmalla, niin kohta näkyy, kun meillä menee kiekko tonne, niin se vähän niin kuin, se on yllättävän iso kuitenkin, se näyttää paljon pienemmältä. Toi on tällainen pelottava saari. Jep, joo, kyllä se takana on onneksi tilaa pikkasen pitkäksi laittaa sitten, jos silleen sattuu käymään. Niin, jos silleen sattuu yrittää vaikka iikleä tuosta tai muuta, niin sitä nyt muuten. Mutta ai että näihin mukaviin nurtseihin ja keleihin ja tunnelmiin on kyllä mukava päättää tämä rata. Ei mennyt kuin joku 7 tuntia muistaakseni, mutta siitä sitten lisää siellä kanssa plussan puolella. Niin Jep. Me lähdetään tästä juoksemaan kohti seuraavaa rataa ja siitä tulee sellainen, että älkää missatko sitä videoa. Sitä ei kannata missata missään nimessä. Iso kiitos, kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin sitä. Seuraava video sitten odotellessa. No se on justiin näin. Kiitos myös mun puolesta. Ja se on moro. Hei.